Hei jälleen. Tässä mulla on savu, priimaa, ei yrttejä, ei. Tehdään Saunapalvattu Possun Ulkofilee. Tommonen. Maistetaan. Se oli hyvä tämä. Astuu tämmöisenä ja varmaan leivän päälle. Maistakaa toki teki. En mä osaa muuta sanoa tästä. Tässä mulla on Atria Artesaani, perinteinen makkara. Tämmönen pakkaus. Atria Artesaani, perinteinen makkara. On valmistettu suomalaisesta lihasta. Mistähän lihasta? Mikä ihan hyvä tämä. Parempaa varmaan jos olisi lämmitetty. Voin suositella. Maistakaa tekin. Nähdään. Hei hei.